Tervehdys kaikille! Mä oon Teresan Kokomuksen kansanedustaja. Nyt mä kuulutan teitä kaikkia. Norminpurku Meillä on täällä eduskunnassa norminpurkuryhmä, joka yrittää kartoittaa mahdollisimman paljon erilaisia lakeja, asetuksia, normeja viranomaistyöhön liittyviä ongelmia ja kaikkea muuta sen semmoista, jotka hankaloittaa tavallisen kansalaisen elämää. Me on saatu jo useita satoja normeja tänne meille purettavaksi vinkkeinä erilaisilta kansalaisjärjestöiltä, mutta nyt me tarvitaan teiltä ihan tavallisilta suomalaisilta työntekijöiltä, yrityksiltä, yrittäjiltä, kaiken karvasilta suomalaisilta ehdotuksia siitä, minkälaisia normeja täällä Suomessa täytyy purkaa. Ne voi olla isoja, ne voi olla pieniä, mutta jos saan pyytää, niin käyttäkää sellaista sapluunaa, että ensin kerrotte meille, että minkälainen ohje, laki, asetus, pykälä, mikä tahansa. Ja toisena kertokaa meille, että minkälaisen tenkkapoon se teidän arjessa aiheuttaa. Ja sitten kolmantena voitte vielä täsmentää jonkinlaisella konkreettisella esimerkillä, jos haluatte täsmennystä ja varmuuden siitä, että me varmasti ymmärretään, mitä te tarkoitatte. Ja ne norminpurkuehdotukset voi lähettää mulle mailiin eduskuntaan semmoisen osoitteeseen kuin tere.sammallahti eduskunta.fi. Niin mä vien ne sitten tuonne eteenpäin. Ja ehkäpä näiden teidän tulevien tuhansien ja taas tuhansien vinkkien myötä Suomi muuttuu pikkusen helpommaksi maaksi hengittää. Nyt teillä rakkaat ystävät on ensiluokkainen mahdollisuus vaikuttaa suomalaisen sääntelyn ytimeen, joten ei muuta kuin sankoin joukoin purkamaan normeja, laittakaa meille mailia tulemaan ja me pistetään sitten hösseliksi.